Mirro Mäkelä tänään 7-4 tappio Oulsia vastaan. Tärkeistä pisteistä pelattiin, tappio tuli. Eli miltä toi vierasjoukkueen esitys näytti penkin takaa katsottuna? No oli heikko esitys. Seuraavaksi teillä vastasi viikon päästä Nurmo Jymyä. Kultaankin tärkeämpi peli varmasti R-Vikingeille, niin missä olisi, jos lähdetään parantamaan vielä, että Jymy kaatuisi ensi viikolla? Niin, tässä on nyt viikon mittaan jokainen mulle toitotellut, että kuinka tärkeistä pisteistä pelataan. Ja meillä on joulukuusta lähtien jokainen peli ollut ihan helvetin tärkeä. Et ei se muuta meidän valmistautumista millään tavalla, mutta kyllä me niinku tänään, tai mitä pitää parantaa, niin meidän pallollinen peli oli tosi heikko, ei pystytty sillä tuottaa oikeastaan mitään, ja se heijastui sitten pallottomaan peliin, jolloin puolustaminen oli aika vaikeeta. Sinällään niin kuin hassu, että pystyttiin roikkuun niinkin kauan mukana, mitä roikutti. Olssi oli tänään selkeästi parempi jengi, mutta kyllä siinä varmasti pallollisessa pelissä työmaata riittää ensi viikolla. R-Vikings vieton karsinta rajan alapuolella, kun enää muutama peli runkosarjaa jäljellä, niin onko teidän joukkojen sisällä minkälaiset paineet tästä karsinnoista ylipäätänsä? Varmaan kun pelataan valtakunnan korkein sarjatasoa, niin painetta on. Se on ihan sama, että pelaatko sä taulukon toisessa päässä vai siellä toisessa päässä. Että tää on tulosurheilu ja ei varmasti olla siellä, missä halutaan olla. Mutta en tiedä, että onko se enempää painetta kuin normaalistikaan. Että koitetaan tehdä hommat niin hyvin kuin pystytään, harjoitella niin hyvin kuin pystytään ja pelata niin hyvin kuin pystytään. Meillä on 3 peliä jäljellä ja sitten katsotaan, että miltä sarjataulukko näyttää. Kiitoksia. Kiitos. Harri Naumanen tänään 7-4 voitto R-Vikingejä vastaan. Aika tärkeät 3 pistettä tuli, niin oliko toi kotijoukkueen esitys tänään minkälainen penkin takaa katsottuna? No jos pyyhitään se ensimmäinen 5-minuuttinen pois, niin oli aika hyvä esitys sillä kaikilla 3 kentällisellä. Se eka 5-minuuttinen oli kyllä aika jopa yllättävänkin semmoinen virherikas, että niin siinä annettiin kyllä kaverille saumat useampaan maaliin, mutta että niin siitä kun selvittiin, niin oli tunnetta aika kohtuu hyvin, oli hauskaa peli sitten siitä eteenpäin. Teillä nyt 3 ottelun voittoputkia viimeisestä 6 ottelusta 4 voittoa, niin mikä on ollut salaisuus siihen, että Oulu on menestynyt viime aikoina näin hyvin? Alkaisikohan meillä kerrankin, eka kerran tällä kaudella, niin pelaajat vähän tervehtyä, että jos tässä nyt vähän niin kuin kauden aikana 30 pelaajaa kierrättänyt ja vähän niin kuin 2 joukkuetta välillä melkeinpä yrittänyt pyörittää, niin tällä hetkellä ei ole enää kovin montaa sairaslistalla, että pikkuhiljaa kun kausi alkaa lähestyä huipennusta, niin saadaan ehkä ne paras kokoopano vielä esiin tässä, että kyllä se näkyy, että niin 3 kentällistä kohtuu pysyvästi saanut nyt 2-3 viikkoa jo treenata ja pelata, niin alkaa näkyä totta kai niin vähän joka osa-alueella. Huomenna vastassa Happea, jota Oulu jo voittanut oikeastaan todella pitkään aikaan, niin millä avaimilla lähdetään kaataan hirvilaumaa huomenna Kastelissa? Kyllä meillä on ollut viime vuonna kuitenkin aika tiukkoja pelejä Happeen kanssa, ja varsinkin kotona niin ollaan oltu voitosyrjässäkin kiinni hetkittä, että ei meillä nyt sillain mitään ihmetempyä tarvitse tehdä tässä. Että tämä sama, mikä tänään parhaimmillaan on ollut, niin pitäisi riittää kyllä voittoonkin, että ei sillä niin varmasti ole mitään epäilystä ainakaan pelaajistossa. Kiitoksia. Kiitos.